No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin. Ja tänään on sitten keskiviikko 30. päivä marraskuuta ja kello on aamulla 08.27. Ja tänään nyt vuorossa olisi seuraavaksi Minecrafti touko 16. Eli touko 16, että olen pelannut 10. marraskuuta eli 20 päivää sitten. Ja touko 16 on 10 osat tulossa sitten. Panna tuo isoksi tuo ja kuva tuo koko näytöllä. Touko 16 on kuorossa siis ja en yhtään muista missä ollaan ja minkälainen on mappikaan. Niin 3 viikkoa, mutta äkkiähän tämä tässä selviää. Joku olen vuoristo, missä mä olen. Ai niin, tää menee tänne. Ai, mulla on tämmönenkin paikka. Tämmönenkin paikka. Täällä olisi jo noita. Lammas. Panna olla tos tommonen. Täällä on ollut noita. Tää päivä vai yö on päivä aika lopuksi. Mikä tässä on aika tarkoitus tehdä, kun tässä on tehty tämmönen reunus. Musta olisi joku idea. Jotain rakentamassa tässä vai? Tänne olen rakentamassa jotain laajennusta ehkä mahdollisesti tai jotain. En tiedä yhtään. Tässä on joku portti. Portti, josta tavaten tässä puuttuu ovi. En yhtään tiedä, mikä tässä on idea. Mä oikaan mitään ovea ole. Jos siinä on tarkoitus tehdä jotain. Siinä on lammas. Meillä on tätä. Ei ole yhtään mukaan. Mitä? Mä en saa loukkaa mitään muuta. Jaha. Niin, mennäs hakee tuolla. Käytetään nämä. Tää on näitä tästä. Niin, tällais tästä. Onks tää muita vielä? Tuolla on lammas. Tosta me tehdään tosta. Niin. Oho. Lammas on täällä. Olet tuonne possujen kanssa. Olet säkin punainen. Tää on toinen lammas tuo. Nää punaisia lampaita. Niin todistetaan. Keksin tämmösen tossa yhdessä toisessa mapissa, että lampaita olet nyt saanutkaan enempää. Punaista väri. Olet mun keltaista voisin tehdä, mutta ei nyt ei tule keltaisia. Mikäs täällä? Ahaa, tossa on. Lammas pääsee pomppiin sinne. Missä se saurinko on korkea? Kyllä, tää päiten sitten. Mä menen tonne päin nyt. Ja nyt ollaan tää pitkälti tuot vuoret tänne. Mä haluaisin mennä. Täällä on jotain nuolia. Se on tällä alueella. Tuolla on joku lammas. Mä otetaan sitten sille lampaalle vaikka keltaiset. Mä en tonne pitänyt panna kuin tonne. Ja tästä keltaista väliaidetta ja pannaan keltaisia lampaita. Tuolla oli punaisia lampaita. Nää oli tänne keltaiset lampaat. Tänne alueelle. Tää on keltainen lammas. Nyt! Sä ihmettelet, miksi susta tuli keltainen lampas? Onks tää muita lampaita? Se ainoa lammas täällä seutuun. Tää on yhtään muita lampaita. Häh. Yksi lammas vaan. Tuolla lisää. Siinä on pikku probleema. Siinä on lisää lampaita, mutta kun siinä on pieni
vesistö välissä. Mitä siellä on kasvussa? Mä toi ase tuonne käteen. Täällä saa lisää näitä. Joku putosi. Pikku probleema. Missä se on tuolla sitten? Tuossa avaako se luola on? Mun mielestä ne on jo luola. Pääsisiköhän tästä tonne, mutta siellä ei ole... Siellä on ove. Se on se yhäpäin. Mennään tonne. Niin. Juu! Oi ku hieno, hieno hyppy! Hoho! Kahden väli! Loikasin kaksi väliä tänne katolle. Ja uskomaton, että tänne hyppäsin. Ja uskomaton, että hyppäsin katolle. Ja muuten mun täältä pääsee kävelee tänne. Tää on tää lautatie. Onks siellä? Siellä on luola. Siellä just siellä, mistä mä äsken sanoin. Siinä on todellakin tommonen luola tossa. Näytti semmoset luolaa. Ja se onkin tossa reunassa. Mä luulen, että se on tuolla. Se on tuolla se luola. Mä menin tosta vierestä ohi. Mä en tajunnut yhtään, että siinä on tossa luola. Tossa. No niissä luoleja on. Mä nyt oikein huida. Nyt mennä, niin millä mä pääsisin tonne? Mä näytän, että tämä on kyllä hyvä tasainen tämmönen reitti. Missä se oli? Missä se aurinko on? Ui, se aurinko laskee tonne. Millä mä pääsen? Mistä mä pääsen pois? Mikä pikku probleema? Eikö niin pienikään? Pedot väkkää kimppuun ja mä en pääse pois. Onks tää missä ove? Missä ove? Ai jytsi. Siinä on monet. Missäs mulla on toi pakkotilanne? Se on muuta vaihtoehtoa päästäkseen tänne. Kun aurinko laskee tuolla. Mä pakko päästä tänne. Sisäpuolelle, kun tuolla oli ove. Kuka ei ole tehnyt tuonne ove? Tuolta olisi päässyt ulkoa tänne. Oli pakko käyttää. Olisi mä tietysti kiveen kivonnut tästä hakkaa rikkiä. Siitä onhan mun hakku, mutta... Sittenkin... Siellä se laskee se aurinko. Seikkailu. Semmonen seikkailu. Mikäs tää tunkee tää? Joku puhelin siellä lyödä sua. Kysy vielä. Yks tommonen. Mennäis kattoo vampaa. Possuja on kaksi. Nukkumaan tosta. Vähän vaikea tilanne. Tunnin video kello 8.37. Ja nyt tota noin, niin tänne mennään. Meillä on vaikka omista lampaista keltaisia sitten. Niistä on tuolla täällä. Tää otti. Tainoin mä luulen, että tuo harniska tuossa on joku tyyppi.
Muutama lampu on kuin tuikku. No, tossahan on vähän valos. Eikö mulla ole mitään tämmöinen? Lampaathan ei pääse sisään. Lampaathan nyt olla keltaisia. Tosta terve. Se on tämmönen paikka. Joku, mitäs meinaatte? Nää on valkoisia. Nyt valkoisia lampaat, niinkin väitin. Nää kaikki valkoisia on, ne vaan niin. Ei oo toi. Yks vielä. Muuten lampaat ihmettelee, miksi heistä on tullut keltaisia. Mitä ootte nyt keltaisia? Keltaisia lampaita. Kannattaakin ihmetellä. Muita värejä ei oo. Sinisiä lampaita. Joo, mikähän tässä on ideana? Mistä olisi vaikka? Nyt oli mukana. Laitetaan sinne. Mä oon tullut yhtään kynttilää. Vähän valoa toi tänne kuitenkin toi. Se on se lamppu, johon mä pystyn. Mä pystyn oikein tekee tonne päästä. Tästä voisi varmaan pystyä tekee tosta. Tällaista. Joo. Vielähän mulla tässä on. Mä nyt pystykään tonne päin. Nyt ei sitten mikään sisään pääse, kun se on niin kapea. Nyt voisin laittaa siihen varmaan maata.
fiksi aikaa, kun mä nyt... Mulla ei nyt oikein siihen raaka-ainetta. Joo, ei oo punaista väliä, ei. Ei mitään. Ei sitten mitään. No, mä laitan noin vaikka noin tommoset, sieltä olikin kantaa mukana tonne. Ne saa jää tänne. Mistä on? Tosti noita. Punaisia ja vaikka saaks tuot violettia. Ne on ihan kaikkia nyt ottaa. Näitä kaikki. No. Tää tosta on punaisia väriä. Tuskaa 16. Ihan sama värisi. Minä tekee näistä tämän värisiä lampaita. Värit on niin kivoja. Mä keksin vasta viime. No niin, lampaat. Minkäs väri sä oot olla? Tänään on punaista väriä tarjolla. Onks sä vaikka punainen? Te vaikka ootte punassa. Sitten olisi tämmössä väriä tarjoa. No niin, sä oot vaikka semmoinen vaaleanpunainen. No niin, teistä tuli semmossa. Minkä kai siellä teistä tulee sitten? Tommonen ja tommonen. Tähän on mielenkiintoista. Tommonen väline. Onko erikoisen värisiä lampaita? Onko tää tuota säkiä päässä tulee väri? Sullakin uusi väri. Vuosi vähän värikkäämpiä lampaita. Ne on niin yksitoikkoisia. Valkoisia lampaita, ne ei enää olekaan. Missä sun tää? No niin, tuolla on vielä yksi lammas, jolla ei ole väliä. Tähän on kanssa väliä. Mut nyt kaikilla on joku väli. Ai jo viivittelee. Mitäs tuli nyt? Kaikki on kun värisiä. Semmosta se on. Nyt meillä on värikkäitä lampaita. Oikein värilampaita. Monen väris lammas. Sitten katsotaan minkälaisia ne poikasit tuli niistä. Jos oikein tiedän, niistä pitäisi tulla valkoisia. Nyt haetaan viljan siemeniä, mistä he löytää. Onks täällä? Onko 4 viljaa? Siemeniä on kyllä paljon, ja mistä? Mulla ei oo tota... Mitäs oikein kylvää vähän sen... Viljan siemeni. Ja nyt noi puut tosta tonne ja... Sokeri laako tonne. Joo. Joo.
Joo, mitä tää tekee sitten kirvestä? Tonne, noin tonne. Joo. Mitä on niin pimeä jossa? Mä muista. Mä en muista sinne. Muikon perästi joku. Nukutaas vähän, että yötä myöten tuolla olla. Mä muista, että... Missä se oli? Mä muista, että... Mä oon tehnyt tää valmis. Ei siellä näitä olevan yhtään aukkoa. Se on siis tehty. Tuolta ylhäpäin ei siis pääse tänne. Hyvä. Mikä tänne? Mikä tänne? No hyvä. Tänne ei siis pääse tuolta yötä. Joo. Sittenhän mä voin laittaa tähän. Kasvamaan viljat. Voisi olla siemenen on ollut enemmänkin. Siemenen olisi voinut olla enemmänkin. Mä otan tuon 64. Sittenhän ei näkään kesken lopu. Mä otan toi ruoka loppumaan kesken. Mut ei se eläimiä syödä, mutta tappaa, mutta minä nyt haluaa vielä tappaa. Sitten vasta kun minun liikkoon. Noin, nythän meillä on kunnon elä. Kunnon ruokamesta, tuota lasikin päälle tehty nämä. Ne pääsivät tuholaiset sisään. Kummalaiset sisään sieltä. Joo. No mä pidän tuon neviä ja lisäännytään. Sitten lampaat saamme kaksi pitkänä vaan sinne. Katsotaan ne valkoisia. No niin. Nyt olisi tarjolla. Se on keltainen siellä, siellä takana, siinä. Mikä välinen poikainen? Ei mitään. Keltainen poikainen. Susta tuli vaaleanpunainen, sun piti tulla valkoinen. Ei nää nyt ihan oo sen näköisiä. Ei nää nyt ihan sen näköisiä poikaisia tullut, kun mä ajattelin. Mä luulin, että niistä tulee valkoisia. Mulle on sanottu, että jos väriää nää... Nää väriä ja nää lampaat, niin niistä tulee valkoisia niistä poikasista. Ei tosta ainakaan tullu mikään valkoinen. Toi on valkoinen ja toi on vaaleanpunainen lammas. Ei tullu kuule valkoislammasta. Ei oo valkoislammas. Nyt tossa on vaaleanpunainen lammas ja... No niin. Keltainen lammas. Poikainen. Ei tullu. Taitaa olla tykkää vaan, kun tää poikainen ei ymmärrä mitään, että miksi se on keltainen. Joo, pitää itsestään selvinä. Nää muut, jotka oli valkoisia ennen. Joo, mä ihmettelen, miten se on erinäköisiä. Tuo on samannäköisiä kuin me ollaan ja tuo on keltaisia ja tuo on punaisia. Ja jutellaan eri välistä lampaita, mutta eri välisiä lampaita. Joo. Semmosta joo. Timanttivaatteissa. Tuon sais oikein tehdä tota. Miks mulla täällä? Mulla varmaan on tehty, mutta saahan mä tehdä. Tehdään sitten tuonne se pari tuommoista. Voi on sitä ollut niitä. Pannaan nähdä nyt pari. Aika pysty kiipeä tuolta ylhäältä. Tuolta riittää yksi melkein. Tähän vähän sama asia, että tuolta ei pysty kiipeä.
ylhäälläpäin, ylöspäin piti sanomaan, niin se riittää melkein, alaspäin pääsee, mutta ylöspäin ei pääse. Joo, mennään selleen. Valen on nähnyt ketään örkkiä tuolla alueen. Tuossa alueen sisällä ei ole nähty yhtään örkkiä. Joten... koska siinä ei ole örkkiä näkynyt, niin ei ole yhtään örkkiä tää. Ja me tehdään semmoinen ratkaisu, että me vedetään tää. Mitähän me tehtäis tää? Niinpä. Voi olla ihan kauemmas, ettei kuulta mitään monttia. Kivilattia tehdään tästä. Tää tähän tekisi. En tiedä mitä tää vielä tee, mutta tähän kivilattia. Jumalauta, lampaita alla. Lampaita alla, mennä sen kipahtaa lammastarhaa. No, te saatte mua. Se on lampaita alla. Olkaa niin yksinkertainen tapa. No, lammastarha alla. Ja mitä teen, kun kivi loppu noikin lammas tarha alla siellä. Ja siinä se on kiveellisiä. Lammas tarha oli alla. Hyvä, kun on puhuttu. Meni vauhdikkaasti, meni sen kipahtaa siihen. Ei se mitään, pannaan tästä. Jännä.
pois ja toi tilalle ja tuohon keskelle lamppuun. Kyllä tästä tulee. Voi hakemaan nyt. Tää on pimeä tuo. Onkohan ne enää siellä? Nyt kun yön paitsi on yön ollut tästä. Onkohan ne vielä siellä? Noin tuolta noin tuolla. Vai semmoista, että siellä oli semmoista, onks täällä sitten jäänyt osaan tuosta. Oot tähän on heittänyt joku kiveen. No niin. No niin. Joo, en mä tää vielä ottanut. Mennään toisessa paikassa. Tuossa voi tehdä savesta tota tiiliä. Se multaa on tossa. Se on aika paljon juu multaa. Ja noin tonne ja. No niin, mutta tää siitä on aika 18 multaa. Mulla olisi väriainettakin ollut, mutta se on väittää. No, mutta mulla ei ollut niin, mutta mulla ei ollut niin kauppaa kenenkään. Mulla on tarpeeksi niitä. Niin. Se ulkona olevia lampeita. Pannaas noit tonne, kun ruoka loppuu. Joo.
Ai, ja mä näitä haluaa. Ihan vääriä tuosta, että noista piikkejä haluaa. Noista nappuloita haluaa. Mä haluan nappuloita. Toi vahingos nappuloita. Joo. Mä olin varmaan keitsin tää käy, kun mä oon illalla vaikka kuinka paljon. Joo. Mä en tiedä vitsi, tuolla on tämmöinen. Kivet loppu. Kivet loppu. Mistä saa lisää kiveä? Minä tarvitsen lisää kiveä. Onks tää kivi vielä? Ei oo. 19. Nyt pitäisi ottaa kaikki. Minä katsoo, saisiko kaivettua sitä kiveä. Puuta on paljon. Puuta on vähän kerätty, joo. On tähän kerätty. Tossa on muuten lampulle. Oiva paikka. On vähän pimeä paikka. On toinen valo. Se on pimeä. Kaipas kyllä valoa. Onkin voisi panna valon, kun on niin pimeitä paikkoja, jotka on niin kauhean pimeitä. Tässäkin on kulmaissa pilkko pimeä. Tuolla on sänky. Joo, katsotaan tässä vähän matkaa näitä. Tässä. Vähän kiveä on. Siitä on ihan valtavasti materiaalia, mitä tehdä. Ei koskaan lopu kesken. Rakentajan unelmapaikka. Aina muistan, kun mä sanoin sukulaislapsille, että Minecraft on ihan tyhmä peli, että kukaan semmoista viittii pelaa. Kukaan sitä viittii pelaa. Nyt itse pelaan innoissaan tää. Semmosta. Se on maailman meno. Huomasin, että täällä voi rakentaa. Mä tykkään rakentamisesta. Jotkut tykkää tuhoamisesta. Mä tykkään rakentamisesta. Jonkun pitää rakentaa. Pimeä. No mä otan tästä vähän pois, niin toi valo pääsee tänne paremmin. Näin. Mä otan sen magneet. Siinä olisi se field.
Mitähän tosta tekisi? Joo, tää puuta. Puuta on. Puuta on, mutta täytyy pitää tommosena matalana, että näkis. Näkis se. Onks mulla puuta lisää täällä? Onks mulla puuta täällä? Onhan tossa tommostakin puuta 51 pelkkiä. Joo. Mulla tekee tota... Täytyy mennä tekee tota tämmös puuta. Mistä yksi sen puuta tänne? Ja tänne vai? Mä voisin tehdä laittaa sen tonne. Tonne seinää sen puun. Siit kun näitä vaan hakkaa, eikä nää mene miskään. Jos siellä nää puutat enää. No niin, mä näytän tätä rautakiveä vähän hakkaa vielä lisää. Tästäkin vähän kiveä lisää. Puuta on paljon. Puuta on valtavasti puuta. Puuta on paljon. Tonne kivosta sitten. Kolme puuta siitä. Joo, jos nää hakkaas vielä lauraks. Joo, pitäis lautavarasta mennä siellä 2-4 kertaa. Ei, isommaks tulis tää kaikki. Ei viitti. Tulee paljon paljon puita kaadettu, että se on just se hyvä, kun jos tulee tiukka paikka, ja on kaukana matka, pitkän matkan päässä, niin sit on hyvä olla luolassa puuta valmiina. Mistä ottaa? Ei oo semmonen sänky ollut toskiin nukkutaan. Siihen sitten. Joo, tuo on toinen video lataantumas YouTubeen, edelleen video numero. Edelleen video jo lataantumas YouTubeen tässä, niin mulla on tässä aikaa 34 minuuttia keskellä käsittele. Aikaa olisi. Tämä video ei nyt lataannut tälle aamusella, 9.12 kello ei ehdi nyt enää. Koko yön ollut tässä mennyt taas, niin 15 minuuttia jatkuu vielä tämän videon kuvaaminen.
Me saadaan vielä Minecraftiin. Tänne toukokuussa 668. Siis 668 on videonumero tässä nyt, mitä tehdään. Jes. Nyt täältä katsotaan, mites tää... Täältä näkyy. Siinä on aika jyrkä. Aika metsä. On metsä. Missähän olisi sellainen paikka, mistä pääsis aamusarastaa. Nyt tää jatkuu tänne. Tän metsä sisäkulta. Mites tää oikein on? Nyt sitten otan tuonne aseen tosta käteen. Joo, tää on tällaisena. Mä oon näin pitkällä, että se on hakkan. Jatkuuks tää muka tänne? Tänne asti jatkuu. Aika metsä on tuollakin. Joku vuola, niin luo. Mulla ei ole lamppu. Tossa ylhäällähän on lamppu. Kyllä. Saahan mä siihen noista hiivistä tehdä. Lamppuja taas tuonne toko rahan edestä. Koska tää vähän on tuollainen. Tai tästä on jäänyt tuolta tuonne vois muuten oikeesti laittaa yhden vaan. Tästähän muuten on varmaan hakku loppunut, kun mä tästä on hakkaamatta nää. Jäänny hakkaa, mutta... Tähän asti. Toi jatkuu kyllä tonne mä sitten. Noi. Jaa, tuolla on vielä toi vaikka tänne päin. Tuohon pitäis tehdä lasi tuohon ulkona. Mulla ei ole lasia. Pääsin siihen lasia. Mulla ei varmaan ole lasia tehty tästä syystä. Se vaatii hiekkaa, se lasia hiekkaa. Se on tuolla alhaalla. Tää ihme harhoja tuossa näkyy. Ihme harhoja. Niinku tuo ihme harhoja. En tiedä. Tuolla on pimeä. Näitten päällä on kyllä pimeä. Nyt valo on vähän ehkä päällä sinne. Niin pimeä on näkään. Tuo on joku ihan tumma väiske. Ei oo enää. Ei oo enää. Meidän täytyy nyt keksiä, että lasia pitäisi löytää. Ei oo. Kolme hiakkaa olisi tossa. Ei oo. Onks tää hiakkaa yhtään? No tää oli hiakkaa. Viisi hiakkaa. Kahdeksan olisi. Just riittää yhteen. Tehdään semmonen. Yksi hiakka. Yhden saan. Onks tässä? Ei. No, miten saa? No täs. Ho! Asia löytyi siitä. No täs. Ei oo. No täs. Ei oo. 40 lasia löytyi. Ei haitta mua. Kyllä se mulle sopii. Noin 4 laitetaan tonne lasi. Ja tonne jammaa. Jep. Lasit on mukana ja nyt mennään takas. Ja nyt onks mulla hakkuja? Ja mulla hakkuja. Hoho, hakkuja katteli vaan tossa äsken, että tossa on ihan hirveesti hakkuja. Noin vaikka tonne vielä. Ja hirveesti hakkuja. Ja nyt mähän voisin tehdä tommos. Tää vähän puuta vähän tohoi. Anna
mennään vaikka, no. Mä 5 vaikka noit tommosia. No ei se paljon puutavaraa vielä. No tosta noi soraa. Mä soraa tänne haun mukaan. Ei noi oo soraa, noi on soraa. Mä vaikka tonne. Missäs mä tarvisin? Tuohon näin sänkyn vielä yksi tommonen pönttö. Tuohon joku siihen missä... Tämmönen, tuohon joku sänky vielä, joka tuohon yksi tommonen, niin sitten voi niinku tarvittaisi, kun ne on niin pitkä matka lähteä aina tekemään, kun saa kävellä toiselle puolelle maailman ääriin. Tuohon ei ihan kiinni sänkyyn, mutta tommosen matkan päähän. Tärkeää saisi olla yksi semmoinen. Niin, no. Nyt laseja sitten. Tähän lasit tähän näin. Mitä onneksi sinne ei tuo lisää? No niin, sitten joskus päästään tänne asti, niin sinne voi tehdä koven sitten. Ja mitä haittaa päästään tänne sisäpuolelle, niin se on siisti. Tosta voi alkaa kaivamaan. Sitten voi laittaa tuonne. Tonne vaikka, noin tonne. Ja siitä alkaa hakku hommia. Tuolta kahden levystä. Tarkoitus on kiertää koko kuori ympäri, mutta sen on aika matka. Aika matka on. Kiertä. Miksi se nyt tossa kohdalla näyttää tuon sänkyn alla tuommoista monttua? No. Syvänteet näkyy, tuolla jotain mustaa luolia. Joo, ei anneta se häiritä. Pukittaa vähän se. Tehdään tuot ulkopuolet tommonen siis. Onko matka tässä on kyllä rakentamisessa. Kauan, kun nää hakattu siihen tänne asti menee. Noi. Ja jos siitä pääsee eteenpäin. No nähdään mitä.
Ahaa, tosta se loppuu sitten. Vai semmoista, on kyllä laittaa kaksi tiiltä, ettei se pääse. Tuohon voi vaikka kanssa. Semmoistahan se on, siitä saa jatkaa sitten joskus, mikä siellä näyttää tapahtuu. Aurinko laskee ja aurinko nousee. En tiedä. Onko aurinko nousu vai lasku tuolla päin, en tiedä, mutta joku on. Seuraavan kohdalle, siinä on varmaan parempi paikka nukkua. Ei ole mitään yllätystyhjyyttä alla. Tässä on ollut ihan saletti paikka. Tonne voi lamppua. Ei ole sitten ihan. Näkyy tuollainen tonne. Mikä se aiheuttaa tuollaisen toskohden näkyy tuollainen. Näkyy rakennella taas. Nämä valoo tuonne sinne. Eli syviä. Joku virhe. Tässä on aika pimeä pränttejä. Mä ainakin on valo vähän enempi. Mä pelkään aina taas, tai pelkään, mutta sanotaan, että ei tule niin tervetuloa. Mutta jos me tästä lopetellaan kohta, ei mennään tonne vielä. Ai joi, mä pääsen. Lasken munkin pois sinne. No niin, aikakin loppu. Mitä se toki ton? Tohon tuli. Aikakin loppu. No väärä paikka. Pannaan nää kivesiä tähän ja joo. Tossi päästä. Se on tuo puolella. Pääsee tänne. Tää kohta. Oli kiinni. Sitten menee. Musto lämmin. Ei tikkaa. Mikä on tämmöset? Mikä siellä on? Lasi puuttuu. Tuossa puuttuu lasia. Onko yhtään lasia? Aa, kun on lasia mukana. Hieno homma. Pannaan lasia tänne vähän kuin. Täällä on, kun nää alkaa niitä kaikkia lasia heittää tohon. Hyppää vaikka, mennään sitten tähän hiljalle. Tää puuttuu, tähän puuttuu lasit. Täällä ei ole kukaan laittanut lasia tohon. Sulla on alempana lasia.
Onko lasit kunnossa? On lasit kunnossa. Mennään ylöspäin. Eli tästä tasossa. Onko lasia? On lasia. Mennään seuraava taso. Täällä ei ole lasia. Kukaan laittanut lasia tohonkaan? Mites seuraavaks? Siellä käy lasia vai? Oho! Lasit on jäänyt laittautin. No niin, mites ylhäämpää? Oi joi, on vähän niinku jäänyt tekemättä rakentaminenkin. Saati lasit sitten. Mites tän nyt pääsee ensinnäkin? Tää on vähän vaarallista olla tää korkea koja. Tekemättä. Ja mullakin tekemättä. Nyt ei ainakaan siihen ole sitten. Oikin niissä lasikulmissa, mitä en oikein tiedä. Tää on vähän. Onko siellä kivit? On asiat kivet. Ei siihen. Ihan väärää paikkaa. Täällä et puto. Se ei puton. Sain kiinni. Uimaa. Siellä on joku kauhea tonne menee käytävä tonne päin. Itse toi on kyllä ihmeen rakennama. Tossa noin tommonen. Tonne ei kyllä menis kiipeämään tonne huipulle, tos kun tippuisi henki pois tuolta, kun tippuisi. Tää tippuisi tuolta korkeuksista. Tuo päällä olen seisonut ja tuolla on mun lyhtykin, mut tuolla en ole ikinä ollut. Huimaa tää paikka. Mun oma torni. Siellä yhdessä Lapin maailmassa mä olen päässyt. Tästä täytyy. Ja tälleen, mistä ne raput menee? Tonne. Ajattelin, riittäisikö toi? Pääsinkö mä tästä valtaa, kun kattoo taas se tietysti. Päähän se ottaa. Joo, mä katson tosta. Mites mä nyt teen sitten tonne, kun toi jatkuu? Tuohon tulisi tikkaa, tonne tulee seuraava kulma. Tuohon tulee toi. Tuohon tulee toi. Joo, tähän tulee toi. Jos toi menis tuo. Nyt menis se. Kyllas menis. Tuo
joskus saisi olla kivemmaa tolleen, koska se kääntyy. Tuosta eikös tuohon. Ja. On mikä näköala. On aika hulppainen. Se on joku kuusi metsää. Tuossa on tuolla tammimetsää. Tuo on vuoria. On tää aika hulppee. Hulppee katella täällä. Tästä on keskeltä hyvä katella, mutta tästä voi periaatteessa putoa ulos. Jos ei hyppä sivuttaa niin. Niin tänne olisi pitänyt laittaa lamppuja, onko jo? Ei ole niin laita. Tää voi laittaa, oho, laseja mulla olisi. Se, että tänne ei pääse hämääkki talasasti. Noi sänkyä tää. Nyt on paha paikka. Ei sinne. Ei, mä haluan sinne. Haluan tänne. Mihin mä menen? Pääsinpä lampaasti ja sieltä piilos. No niin. Nyt mennään tänne, kun tää on lähtenyt paikka. No minä lasken mut nyt tänne. Pas ovi kiinni. Oikin ovi laski. Joo, mä jättäydyn tähän. Tässä on sellainen hyvä paikka. Sielusta turvattu pieni paikka, ei tuu örkitä. Ei tää nyt muuten kaatu, kun ei tää ole mikään live-peli. Tää on semmonen peli siis. Mutta joo. Mä voisin vaikka tästä vähän hyväkö tonnekin mennä siis aika. Ohoho. Mä voisin tästä alueen. Tähän vois tehdä vaikka kodin sitten. Siitä sit on sängyn tänne ja rakentais tähän vaikka kodin. Oman asunnon tekis tähän semmosen asukeskustan. No toi on vähän semmonen arvelutta paikka, kun se on noin iso tonne päin. Mulla on jotain e-pelillä alkaa kulkea. Tuo koska sit tietää. Tää olisi vähän pienempi. Tässä olisi pienemmät mahdollisuudet. Sitä voi katsoa tonne. Siellä pomppii joku. Toi on tipahtanut tonne toi. Siellä se aina näkyy pää. Hassun näköinen. Se on tipahtanut sinne. No, pelastan joskus sen, muuten nyt tänään. Joo, jos tänne jättää. Katsotaan tähän, näihin maisemaan jättää. Siellä se pomppii. Joo, mennään vielä katsomaan tassun näkis possua. Ei se nyt kauhean pimeä ole. Mikä? Sitten pääsit sinä pois. Terve.
Elämme sinne. Putoamaan. Mennään tänne, ettei se pääse enää puuttua hyppymään sinne. Pysyy possu. Possu tällä alueella. Nyt olet possu tää. Niin on. Semmosta joutut sinne. Tänne. Yksin saat olla tää, voi sentään. Niin. Voi tietysti tehdä tänne sulle tämmösen. Nyt pääset sä tosta tänne. Mikä se tulee se vesi, jos mä laitan sen? Tuohon. Ei oikein auttunut paljon mitään. Oh. Nyt se menee paljon. Ei ole mitään haittaa, vaikka ei siinä voi hukkua, kun se on niin matala. Possu menes. Pääsee vielä poiskin possu sitten tohon eteen. Joo, eihän se mitään haittaa. Sitä tälläinenkö. Joo, nyt on varmaan kyllä lopettaa näihin näkymiin jätetään. No niin, tänne jätetään. Lehmä tarhaa jätetään. No niin, pannaan toi tossa pois. Massika 6 kiittää seurasta nyt 668 videonumero ja Minecraft touko 16 osa 10 oli kyseessä. Kyllä kaikenlaista on puuhattu tässä video. No niin, tässä Minecraft videolle sitten tulee vähän myöhemmin joskus. Seuraavaksi tulee Minecraft Massika 61 osa 25, mutta ei nyt tällä aamulla. 9.41 on nyt kello ja Massikka 6 siis kiittää seurasta ja toivottavasti olette viihtyneet tämän mielenkiintoisen Minecraft-videoni parissa. Kiitos seurasta ja näkemiin.